No niin, projektia on pukannut tässä traktorimönkijään. Tämmönen Trapper 550 ostettu tytöille, että pääsee koulumatkoja menemään, ja pressu piti laittaa tuohon taakse. Ja tällä tavalla vähän varusteltu sitten sisäpuolelta. Just laitettiin tytön kanssa LED-valot, kun se haluaa ne sinne, niin on siinä kiva sitten tyttöjen ja poikien kanssa värkkäillä. Ja täällä on vielä LED-valoja täällä katossakin. Äänieristukset on tehnyt tähän autoon. Täällä on katossa tämmöistä akustista pehmeitä levyä. Olisiko 2,5 senttistä? Täällä näin. Tässä on sitten istuinsuoja, ja tytölle piti tehdä vähän istuinta, kun on niin pitkä tuo välimatka tuosta, ei selkä yllä tuonne, niin piti tehdä tämmönen siirrettävä. Hyvä on melkein itsellekin käytössä, kun on sen verran persialakainen tyyppi, niin ei. Äänieristystä on tehnyt sitten tänne myös, on laitellut, jos näkyy, niin täällä on myös. Ja tulee äänieristys vielä tuohonkin tulee, ja tuolta toiselta puolelta minä oon. Toiselta puolelta on jo eristynyt, ei pistä enää. Sitten täältä istume alle on laittanut, ensin laitoin sentin paksusta äänieristettä ja sen päälle vielä tämä 2,5 senttinen. Se just meni tuohon. Tämä liukuu, tämä istuinosa liukuu tässä, niin, mutta se kuitenkin yltää siellä olla. Sillä tavalla. Täältä puolen kanssa. On komiat valot, vaikka itse sanonkin. Tänne laitoin sitten vielä sisätilan lämmittimen tuohon laitoin, niin sitä voi käyttää aina, jos haluaa. Lohkolämmitintä tässä ei oo, että semmoisen voi asentaa, jos haluaa. Ja tänne on laittanut äänieristyslevyä myös tänne. Sentin paksusta näin. Ja sama tulee tuonne toiselle puolellekin. Tähän vielä ajattelin, että kun tuolla moottori on tuolla perseen alla, niin tähän jos laittaisi vielä, ottaisi nämä pois ja laittaisi vielä sentin äänieristin ja sitten päälle nämä 2,5 senttiset nämä akustiset levyt, niin jospa se vielä paremmin. Ja ovi on myös sitten niin äänieristetty senttisellä eristeellä. Tämmöstä. Sitten ajattelin että saisiko tähän jotenkin vielä taustapeilin laitettua, kun tässä joku sivupeilit on vaan täällä niin ovissa, niin tähän jos saa sitten taustapeili ihan kunnolla laitettua jonkunlaisen, niin Temusta on semmoisen jo tilannut, mutta katsotaan miten sen kiinni saa sitten siihen. Semmoista projektia. Matot on laitettu tänne kai. Ja mattojen alla, niin siellä on eriste kanssa, äänieriste laitettu. Että vähän olisi mukavampi ajaa tällä mönkkärillä. Hirveän kova ääni oli ostettaessa, kun ensimmäistä kertaa ajoin, niin en pystynyt. Melkeinpä kuulosuojamit pitää kyllä olla koko ajan. On niin kauhean kova ääni ja ääni
Siinä on kuulovaurio riskikin varmasti, että on desibelit sitä luokkaa. Että nyt kun laitoin nämä äänieristeet, niin nyt pystyn ajamaan tätä mönkkäriä ilman kuulosuojaimia, että on sitä jonkinmoinen hyöty ollut, mutta onhan se kova vielä se ääni. Mutta kuitenkin niin hiljentynyt on. Desibelimittaria ei ole mulla, että olisi kiva ollut tietenkin mitata, että mitenkä siinä on muuttunut, mutta eipä ole semmoista. Semmoista projektia. Sitten lisäksi vielä on tehnyt tuonne jalkotillaan tämmösen. Siinä on korotettu tämä. Siellä on styroksia muutama sentti. Ei ole 5 senttistä, vaan on se kappemukko, se 2,5 tai jotakin. Ja sitten siellä se sentin äänieriste vielä. Niin laitoin tuohon tuommoista korotetta. On parempi tytöllä, kun ei oikein taho yltää jalatkaan tänne. Niin parempi, että kantapää pysyy vähän tuossa maassa ja pystyy sitten kaasua painamaan, kuin että jalka on koko ajan ilmassa ja se on vähän holtiton ja rasittavampi sillä tavalla. Ne pystyy vähän leputtamaankin jalkaa tuossa. Siinä on semmonen korotus tehty. Sitten sitten on täältä näitä ilmareikiä. Kovasti kova viima tulee täältä, niin on näitä peitellyt. Olen peitellyt ja tässä erityisesti täällä ratin alla tässä. Se säädettävä ratti niin tuohon jotakin on laittanut. Vähän parempi varmaan tuohon keksiä, mutta täältä tuli ihan kauhea viima tulee. Suoraan munille tulee kova viima, että kyllä pakkasilla niin siinä voi eturauhanen ruveta turpoilemaan, niin tuo on tärkeä. Sieltä tulee kova viima ja hytti ei pysy lämpimänä, kun tuolta tulee niin kovat viimat. Ja sitten tuli vielä täältä näin nousee kans tuolta. Tuonne kanssa on laittanut. Ja kaikki nämä pienet raot, mitä täällä jalkotilassa näissä jarruissa ja kaasujen läpimenot tuossa, niin sieltä tulee kans viimaa. Kaikki on tilkitsynyt. On kuulemma ihan hyvä ollut, että tyttö sanoo, että pysyy hytti lämpimämpänä nyt. Yes.